Shalom uvraha. Jumalan rauhaa ja siunausta teille kaikille, jotka tätä meidän kanavaammekin katsotte. Tämä on aivan erikoisen mielenkiintoinen tilaisuus, koska tämä nauhoitus menee myöskin tuonne Rovaniemen luterilaiseen seurakuntaan ja yleensä sinne Rovaniemellekin. Ja tietysti koko kaikille, jotka näitä YouTubeja katsotte. Meiltä on pyydetty sinne Rovaniemelle tämmöinen aihe, jota me tiedämme, että se on yleensäkin aika mielenkiintoinen aihe ja kristittyjen kesken varsinkin puhutaan siunauksesta ja siunaamisesta. Tietysti kristillisellä puolella meillä on totuttu ajattelemaan, että Raamattu evankeliumi puhuu Jeesuksen tuovan siunauksia ja sitten opetuslapsille tuli siunauksia. Ja tietysti siellä Raamatussa on paljon kirouksiakin. Mutta nyt on mielenkiintoista sen sijaan, että me mietimme vain, miten kristityt ymmärtävät tämän siunauskäsitteen, niin sehän on keskeinen käsite myöskin Vanhassa testamentissa. Ja nyt on tarkoitus, että kysyn Simon Leifsonilta rapilta, miten juutalaisuus ymmärtää ja miten hän ymmärtää tämän siunaamisen ja siunauksen, koska tässä ollaan nyt kysymyksessä ihan, sanotaanko, yksi keskeisimmistä sanoista, mitä varmaan Vanhassa testamentissa on, ja joka tapauksessa se liittyy moniin lupauksiin ja muihin. Ja Simon, tervetuloa, ja kertoisitko nyt vähän sitten hebrealaista ja Vanhan testamentin ja rabbinistista taustaa tälle siunaukselle ja siunaamiselle ja tälle käsitteelle? Kiitoksia, Ilkka. On ilo taas olla täällä ruudun päässä ja kertoa ja puhua tänään teille siunauksista, sanasta baruch tai levarech infinitiivimuodosta siunata. Ja missä se ilmenee, missä kontekstissa se ilmenee ja miten se näkyy juutalaisessa elämässä, päivittäisessä elämässä tämä sana sekä verbaalisesti että myöskin meidän tekojen kanssa yhdessä. Ja tietenkin ei voida sivuttaa, aina kun ruvetaan puhumaan Vanhasta testamentista, Raamatusta, tai siis Toorasta, niin kuin me juutalaiset kutsumme sitä viittä Moosesin kirjaa, niin ei voida aloittaa oikeastaan mistään muualta kuin sieltä alusta, eli Genesiksestä. Ja Genesiksessähän meillä on kaikille meille on suhteellisen tuttua nämä luomispäivät ja luomiskertomus, joka on täynnä siunauksia. Eli oli päiviä, jotka olivat hyviä ja ne siunattiin. Oli Aatam ja Eeva. Aatam ja Eeva luotiin ja heidät siunattiin. Ja sitten tietenkin myöhemmin, kun lähdetään Genesiksessä eteenpäin ja tulee sitten Abraham, niin, joka sitten aloittaa tämmöisen juutalaisen tarinan, niin häntäkin siunataan. Ja tässä oikeastaan on ne ehkä ne vahvimmat niin kuin Genesiksen kohdalla olevat tämmöiset konseptit, jonka sisällä ne tarinat, joiden sisällä on siunauskäsite baruch, levarech, birech eri muodoissa, jolloin Jumala siunaa meitä. Sitten tietenkin, kun menemme kolmanteen ja neljänteen Mooseksen kirjaan, niin me huomaamme, että myöskin ihmisellä on myöskin suuri valta siunata, tehdä tämä asia, viedä tämä asia eteenpäin. Ja se tulee selkeästi esille Herran siunauksessa, eikö niin? Herran siunauksessa, jossa Aaron saa käskyn Jumalalta Mooseksen kautta siunata kansa, kun hän on ylipappi, kohen aika dol tarkoittaa isoa ylipappia, niin hän siunaa sitten kansan tiettynä aikoina rituaaleissamme, nostamalla kädet ilmaan tällä tavalla, ja tästä tulee se kuuluisa merkki mikä esimerkiksi koheneitten, eli
pappissukuun kuuluvien haudoilla on tämmöiset merkit. Ja nämä ne Kohenit siunausmerkit ja Abraham siunaa. No, nämä ovat jotkut niistä tärkeistä tarinoista. Ja nyt ehkä semmoinen väärinkäsitys joskus on niin kuin juutalaisuuden ulkopuolella siitä, mitä tämä siunaaminen, että tämä sana levarech tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa, kun joku on siunattu? Tai jotakin henkilöä siunataan tai jotain kansaa siunataan. Ensinnäkin voidaan sanoa näin, että siunaaminen itsessään, niin se rakentaa juutalaisuuden mukaan meidän suhdetta Jumalaan, kaikkivaltiaaseen. Siunaaminen on tärkeä osa meidän ja hänen välistä suhdetta. Hän tietenkin sen aloittaa, koska hän on meidät valinnut kansakseen, tai sanotaan, hän on valinnut itse asiassa ennen kuin mennään kansaan, niin hän on valinnut siis Aatamin ja Eevan, hän on valinnut ihmisen yhteistyökumppanikseen. No, Jumalahan ei tarvitse mitään yhteistyökumppanita, mutta hän kuitenkin halusi sellaisen. Hän halusi yhteistyökumppanin. Ja hän siunasi, eli hän antoi, hän käytti sanaa birech, eli tai infinitiivimuodossa levarech, jotta se objekti, se kohde, ketä siunataan, tästä tulee monilukuinen, suuri jossakin mielessä, ylenpalttinen, rikas sisällöllisesti. Sillä ei tarkoiteta sitä, sillä voidaan myöskin tarkoittaa sitä ihan rahallista tai materiaa. Se voi myöskin tarkoittaa sitä, me nähdään se Jaakobin ja Esaun siunauksissa, niin heille molemmille hän niin kuin luvataan paljon karjaa, paljon omaisuutta, maa-aluetta ja niin poispäin. Toki sitä suhdetta ei voi sivuuttaa, että siunaaminen on niin kuin myöskin fyysistä materiaa. Mutta se ei ole se pääasia, vaan se on enemmänkin sitä sisällöllistä, sisällä olevaa rikkautta, joka sitten tavallaan pursua ulospäin, joka valaisee meistä myöskin poispäin. Eli tavallaan valaisee meitä, jotta me voidaan valaista muita. Eli siunaaminen antaa meille työkalut olla niin sanottuja siunaajia, siunattuja. Eli tavallaan hyviä työkaluja hyvän teolle ja ymmärrystä, sisäistä ymmärrystä siitä, mitä Jumala meistä haluaa. Ja siunaaminen näin ollen myöskin tarkoittaa sitä, että me ymmärretään, että me ollaan suhteessa Jumalan kanssa ja että Jumala, mitä Jumala haluaa, on se, että hänen nimensä olisi suuri täällä. Jumalahan voi tehdä kaikkea, mitä haluaa, mutta hän on valinnut meidät työkalukseen täällä, jotta me valaistaisiin hänen niin kuin olemassaoloaan täällä. Ja tämä on se, mitä me tehdään omilla siunauksillamme. Me olemme siunattuja hänen toimesta, jotta me voidaan siunata. Mä en puhu nyt vain juutalaisista, mä puhun kaikista ihmisistä. Mä puhun siitä tavallaan luomiskertomuksen 6. päivän loppupuolella luodusta olennosta nimeltä ihminen. Ja juutalaisuushan vie tämän ihan eri tasolle, koska me juutalaiset, me aloitetaan siunauksia ylistämällä Herraa, Herran suuruutta, Herran moniin. Mikä se olisi hyvä sana tälle, Herran ylenpalttisuutta tässä maailmassa. Siitä kun me herätään, me kiitetään ja siunataan meidän sielu, ja että hän on sen meille antanut. Kun me ruvetaan syömään aamiaista, tai lounasta, tai illallista, niin meillä on siunauksia. Meillä on tämä sama verbi, baruch, tai infinitiivimuodossa levarech. Kun me syödään omena, niin me sanotaan Baruch Atah Hashem Elokeinu Melech HaOlam Bore Pri HaEtz. Me sanotaan siunaus ennen kuin me maistetaan sitä omenasta. Vaikka me ollaan se omena syöty, vaikka me ehkä ollaan se omena jopa kasvatettukin, niin silti se kyky, se siunaus on annettu meille, että se olisi mahdollista. Se rikkaus on annettu meille. Joten me kiitetään joka kerta ja muistuttaa itsemme siitä, mistä tämä siunaus on tullut. Se on tullut häneltä, että me olemme siunattuja. Ja me, ennen kuin me syödään, niin me kiitetään ja siunataan. Ja sen jälkeen, kun me olemme lopettaneet syömisen, niin me myöskin siunataan
toisella tapaa sitten vielä toisella tekstillä sen jälkeen. Eli tässä on jo nähtävissä niin kuin se tavallaan suhteellisen hyvin se tavallaan siunauksen merkitys juutalaisuudessa. Ja Abrahamin tapauksessa esimerkiksi se Abrahamille luvattiin siis, että hän on siunattu ja se siunaus hänen kohdallaan, se tarina keskiössä on se, että hän saa lapsi, hän saa jälkeläisiä. Jälkeläisiä, jotka ovat monilukuisia. Niin monilukuisia, että niitä ei voi laskea, kun ne on samanlaisia kuin rannan hiekka ja taivaan tähdet. Joten tässä muodossa me nähdään selkeästi se myöskin se, ketkä ovat meidän lapsemme. Meidän lapsemme ovat ja meidän jälkeläisemme ovat meidän rikkaus, koska he vievät eteenpäin meidän siunattua elämää. Eikö niin? Jos me eletään siunatusti, niin meidän lapset ja lapsenlapset ja heidän lapsensa myöskin vievät eteenpäin niitä arvoja, sitä sisäistä rikkautta. Ja toki myöskin toivottavasti sitä fyysistä rikkautta, mikä meillä on kenties jo elämämme aikana akkumuloitunut. Mutta se on se pääasia. Materia ei ole se pääasia, vaan juutalaisuus uskoo siihen, että ihminen elää siunattua elämää, tuoranmukaista elämää suhteessa Jumalaan, niin vaikka hän ei edes saisi sitä materiaa ylenpalttisuutta, niin hän silti, kukaan ei voi viedä häntä sitä oloa, sisäistä oloa ja sisäistä tunnetta, sitä subjektiivista tunnetta, mikä hänellä on siitä, onko hän siunattu vai ei. Ja tietenkin tulevassa maailmassa, josta olemme aikaisemmin puhuneet, mitä on tuleva maailma, niin siellä vihon viimein sitten se siunauksen käsite tavallaan on meille selkeä kaikin puolin. Miten sitten on, kun kristinuskossa on tämmöinen kuin menestysteologia tai tämmöinen menestyminen? Eli siinä ajatellaan sitä, että tavallaan se menestyminen todistaa siitä, että on siunattu. Mm-hmm. Niin eikä juutalaisuudessa kuitenkaan tämmöistä mm-hmm. ajatusta ole, että mm-hmm. jokainen rikas juutalainen on hyvä Jumalan silmissä. Miten ei. Se siihen sanoo? Joo, ei ehdottomasti. Ja juuri tätä vähän jo pohjustinkin. Eli siis meillä on kaksi asiaa. Meillä on siis nähtävissä että selkeästi se, että meillä on toki tämän maailman, joka on fyysinen, niin nähtävissä mahdollisesti, että meillä on fyysisiä rikkauksia. Se voi olla suoraan liitoksessa siihen, että me olemme siunattuja, koska me teemme oikein. Mutta se myöskin voi olla testi meille. Eli siis se voi olla myöskin testi. Jos me akkumuloidaan ja lisätään meidän omaisuutta tekemällä tiettyjä asioita, niin olemmeko me oikeasti tehneet niitä asioita? Onko se siis valepuvussa tullutta rikkautta, joka sitten loppupeleissä näyttäytyy siunauksena, vai onko se autenttista oikeaa meidän oikean käyttäytymisen kautta, siunatun käyttäytymisen kautta tullutta rikkautta? Ja molemmat asiat on mahdollisia. Me voidaan nähdä, mikä on esimerkki tästä. Me voidaan nähdä, että meillä on diktaattoreita ympäri maailmaa, toivottavasti vähenevässä määrin koko ajan, mutta heitä on despotteja, jotka esimerkiksi puhutaan Pohjois-Koreasta, niin Pohjois-Korean hallitsija, johtaja, niin hän on esimerkiksi yksi ainoista, ellei ainoa, jolla on internetyhteys omassa maassaan, ja joka elää hyvin luksuselämää, ja hänellä on kaikki rikkaudet, mitä hän voi saada, mutta hänen kansansa elää täysin köyhyydessä ja hyvin hyvin hankalissa oloissa ja sananvapaudesta ei mitään kuuluakaan. Niin onko hän siunattu? Se on se kysymys ja se vastaus on, että hän ei ole siunattu. Hän on siis käyttänyt tämän maailman työkaluja oman itsensä ylistämiseen ja oman itsensä tavallaan nostamiseen. Ja jos meillä ei olisi ollenkaan tätä uskonnon puolta, niin mä sanoisimme toki, että hän on siunattu. Mutta hänen siunauksensa ei ole todellista. Hänen siunauksensa ei ole, se on vaan silmä lumetta. Se, mikä sisällä on, on se oikeasti se, missä tulee se todellinen rikkaus, joka voi määrittyä myöskin fyysisinä asioina. Että meiltä ei puutu mitään. Että meillä on kaikki, jotta me voidaan jatkaa sellaista elämää. Niin, eli onko tässä niin kuin se ero, että meidän pitäisi olla kiitollinen siitä, että meillä on nämä perusasiat, niin kuin leivästä kiitetään, kyllä. Niin se on jo
sitä siunausta. Kyllä. Ja sitten se asteero, että jollakin on vähän enemmän leipää, niin ei välttämättä tarkoita, että hän on ollut parempi ihminen tai lain noudattaja, koska eikö aika monet juutalaiset, jotka on hartaita ja pyrkii noudattamaan näitä käskyjä, niin on itse asiassa aika köyhiä. Monet, esimerkiksi suuret rabbit olivat hyvin köyhiä meidän historiamme aikana ja elivät hyvin kurissa oloissa. On myöskin sitten taas toisaalta niin kuin juuri tähän pointtiin, tähän asiaan, niin on myöskin tiettyjä henkilöitä, rabbeja meidän Talmudissa, meidän pyhissä teksteissä, jotka olivat hyvin keskeisiä hahmoja meidän tekstien edelleenviejien, jotka olivat hyvin rikkaita, jotka omistivat paljon maata, joilla oli työntekijöitä ylenpalttisesti ja jotka olivat kuitenkin uskollisia sille sanalle. Hmm. Eli sulla löytyy sitä kumpaakin. Ja niin, onko siis kysymys itse asiassa siitä, että mitä tahansa saa, siis että tulee toimeen ja jokapäiväinen leipä ja kaikki tämmöiset, tai sitten vaikka vähän enemmänkin, mutta kysymys on ennen kaikkea siitä, että on kiitollinen Jumalalle, että tavallaan niin kun kokee kaikesta olevansa siunattu. Miten sitten, kun tulee vastoinkäymisiä, niin onko se, miten juutalaisuus kokee sen, onko se sitten, että on rikkonut käskyjä vai mitä sitten, jos köyhtyy, tulee yhtäkkiä konkurssia ja muuta, niin miten te... No, juutalaisuus suhtautuu vastoinkäymisiin joskus jopa lahjana, koska jotta ihminen voi kasvaa sisäisesti paremmaksi, hänen täytyy kenties tietyissä elämäntilanteissa kokea tiettyjä asioita. Ne voivat olla hyvin iloisia asioita, mutta ne voivat olla myöskin hyvin traagisia asioita. Ja ihmisestä itsestään riippuu, miten hän se ottaa ja miten hän sitä kasvaa. Eli sanotaan vaikka nyt, että tämmöinen ihan kauhean asia, mitä moni esimerkiksi vanhempi voisi ajatella, on se, että menettää lapsen. Ja eihän siinä ole mitään rationaalista syytä, minkä takia lapsi on menehtynyt. Ei kukaan vanhempi ei saisi haudata lapsiaan. Mutta tästä myöskin, tämä voi myöskin opettaa hyvin paljon sille henkilölle niin kuin elämästä. Sitä, että elämä on hyvin haurasta. Me eletään kerran, meidän pitää elää täysillä, meidän pitää iloita niistä hetkistä meidän rakkaiden kanssa, meidän pitää ottaa kaikki, ei ottaa mitään itsestään selkeänä asiana, vaan että kaikki on lahja Jumalalta ja meidän pitää käyttää jokaista asiaa, mitä me saadaan täydellä ja ei ottaa sitä itsestäänselvyytenä. Eli kuka tietää muuta kuin Herra hänen tiensä täysin. Eli tragediat, vaikeat ajat on todistetusti rakentanut henkilöä, ellei sitten puhuta sitten tämmöisistä niin kuin tietyllisistä tapauksista, jossa henkilö on menettänyt fyysisen hallinnan itsensä, kuten huumeiden kautta, tai että hän on jo täysin erilainen henkilö kuin hän oli aikaisemmin. Mutta niin kauan kuin hän on niin kuin järjissään ja kokee asioita, niin on aina mahdollisuus sille, että hän kasvaa yksin. Hän on niin kuin viisaampi elämästä, koska elämähän ei ole mustavalkoista. Elämä on hyvin värikästä. On tiettyjä aikoja, jolloin se vaikuttaa vähän valoisammalta ja tiettyjä aikoja se vaikuttaa pimeämmältä, mutta se on niin kovasti latautunut, siihen on laitettu hyvin paljon erilaisia asioita tähän meidän elämään. Ja se ei ole mikään suora viiva, joka on vaan tylsä viiva, vaan siihen mahtuu kaikenlaista. Ja tietenkin me toivomme, että meillä olisi vain tämän fyysisen maailman mukaisesti niin hyviä asioita, jotka meille tapahtuu, ja hyviä tunteita, jotka me tunnemme. Mutta näin ei aina ole, koska me emme kuitenkaan ole täysin hallinnassa meidän elämän eri vaiheista. Eli siis toisin sanoen ajatus on siinä, että nämä tämmöiset vastoinkäymiset, ne voi olla niin kuin vahvistavia tai ne voi olla osa niin kuin tavallaan Jumalan suunnitelmaa, eikö? Ymmärsinkö oikein? Kyllä, kyllä. Eli toisin sanoen ei juutalaisuudessa ole tämmöistä menestysteologiaa, että jos on kunnon juutalainen, niin ei tule yhtään, ei sairauksia eikä vastoinkäymisiä, koska niitä ilmeisesti vähän jokaiselle jossain määrin tulee. Ja sehän on aika erikoinen asia, että usein me ajatellaan, että rikkaus, ainakin Amerikassa on se amerikkalainen unelma, joka on sitten jotakin aika luksusta.
niin kyllä se vaikuttaa ihan amerikkalaisista kaikista tietolähteistä ja seuraamalla näitä rikkaita, ettei niidenkään elämä mitään hyvää ole. Ja se kai on se ongelma, että jos tämä rikkaus on ilman moraalis-eettistä pohjaa, niin silloin se ei oikeastaan tule tavallaan siunaukseksi, vaan se malli mahdollistaa väärinkäytöksiä ja kirouksia. Ja tämmöistähän me olemme niin kuin nähneet, että ympäri maailmaa tapahtuu, että nämä rikkaat koko ajan tulee avioeroja, mitä kauheampia skandaaleja, ja kun on sitä rahaa ja voi tehdä niitä ratkaisuja. Mutta miten sitten vielä, selittäisitkö vielä sitä siunata-sanaa, koska mä muistan, että mä oon jonkun rapin selityksenä, tai tämmöisen, joka siis tieteellisen selityksen, että vanhassa testamentissa aluksi painotus, mutta rabbinisessa kirjassa muuttuu, aluksi painotus on, että siunaus on sitä, että vaimo voi hyvin ja karja voi hyvin ja lapset voi hyvin ja asiat järjestyy ja siitä ollaan kiitollisia, mutta että sitten rabbinisessa kirjassa myöhemmin tulee erityisesti tämä hengellinen puoli esille, että koska juutalainen kansa eli vanhan testamentin aikaan todella siellä kuoltiin nälkää ja oli hyvin hankalia aikoja, niin tämmöinen maallinen, että sai pysyi hengissä ja perheestään pystyi huolehtimaan, niin se painotus oli tässä siunauksessa niin kuin etusijalla. Mm-hmm. Ja sitten myöhemmin rabbinisessa kirjallisuudessa tulee tämä hengellinen puoli voimakkaammin esillä. Ja se on varmaan, eikö niin, että siinä pitää olla niin kuin se tasapaino. Joo, ehdottomasti. Joo, siinä on molemmat puolet on, että toisaalta siis, jos me ei pyritä mihinkään, meillähän on esimerkki kommunismista ja sosialismista, jossa esimerkiksi Israelissa tämä kibbutziliikenne, ainakin minun vieraat, jotka on ollut kibbutzi, kasvanut ja siellä, niin he sanovat, että se oli se ongelma, että kun ei ollut omia vanhempiaan, vaan kaikki oli mukaan vanhempia, niin lapsi tarvitsee ne omat vanhempansa. Ja vanhemmat ei osaa olla isä ja äiti oikeasti muuta kuin niille omille vanhemmilleen noin pääsääntöisesti. Ja sitten jos sä saat siitä riippumatta, minkä työpanoksen sä annat, niin samat edut, niin silloin se sun työpanos helposti rupeaa tippumaan. Ja niin on ymmärtänyt, että nämä kaikki kibbutzit on nykyisin tällainen kuin tämmöisiä tavallaan osuus, mutta siis kuitenkin bisneksiä, eli panos, tuotos, homma. Niin selitäpäs nyt tätä puolta. Joo, siis todellakin siis tämä kysymys on hyvä kysymys ja se vähän niin kuin, se tuli jo esille siinä mielessä, että nimenomaan niin kuin, siinä on kaksi puolta. Eli siinä on rabbit myöhemmin painottavat sitä henkistä, niin kuin sanoit, mutta se henkinen on kuitenkin ollut siellä jo alusta asti. Genesis kuitenkin puhuttelee meille hyvin, se on hyvin pragmaattinen. Varsinkin kun puhutaan niin kuin meidän patriarkkojen elämästä ja jopa Noan tarinakin on pragmaattinen, hyvin niin kuin lähellä maata. Ja toki se mitä meillä oli, kun puhutaan maanviljelysyhteiskunnista, eli tuona aikana oltiin jo niin kuin poissa semmoisesta keräilijä ja metsästäjä niin kuin yhteiskunnan lajeista ja mentiin maanviljelykseen ja se oli hyvin niin kuin hyvin niin kuin konkreettista se mitä tarkoittaa olla siunattu, mutta se ei poista sitä, että se siunaus on se mikä kuitenkin tulee sisältä. Eli se on sisällä, joka niin sanotusti ruumiillistuu, tai ehkä huono sana, mutta tavallaan muuttuu materiaksi. Ja se, että meillä on leipää pöydässä, se, että me ollaan terveitä, se kaikki itsestäänselviä asioita. Mutta ihmiset näki sen suoranaisesti sellaisena, että he olivat siunattuja, kun heille ei tapahtunut tällaisia asioita. Ja se on nimenomaan kyllä näin. Samalla voidaan todeta, mitä äsken sanottiin. Että sitten kun mennään myöhemmäksi, puhutaan sitä rabbien henkisestä puolesta. Ja tässä vaiheessa tulee tämä monimutkaisempi asia, että mitä jos mä kärsin? Onko sekin siunauksen osa? Onko sekin siunauksen osa, että mä kärsin? Se riippuu siitä, miten mä otan sen kärsimyksen vastaan. Muutanko mä sen voimaksi vai annanko mä sen nuhistaa itseäni vielä enemmän? Niin tavallaan siis sitä on
semmoisia filosofisia, minkä Paavalikin viittaa suuntaan, niin kuin stoalaisuus, että itse asiassa kärsimys vahvistaa ihmistä, kun se voitetaan. Ja se varmaan on sellainen tekijä, että jos ajatellaan nyt länsimaista niin kehitystä, niin se on varmaan ollut kristinuskon ja protestanttisen kristinuskon ja myöskin juutalaisuudessa olevan tämmöisen, niin kuin Amerikassa erityisesti, tämmöisen halun toteuttaa ikään kuin sitä Jumalan kutsua, hoitaa hommansa hyvin maan päällä, mm-hmm. huolehtia perheestä, mm-hmm. tehdä ahkerasti töitä, koska mm-hmm. tämä on selvä ero, jos ajatellaan, mulle esimerkiksi on monet tällaiset, jotka on Venäjältä siis, niin mulle selittänyt, että se on niin kuin aivan hassua, kun nämä samat venäläiset, kun se kommunismi on siellä alistanut ihmiset, että ne ei ole kauhean ahkeria, ne on suurin piirtein 12 vasta rupeaa heräämään siellä työpaikallakin, ne menee sinne kyllä, mutta ei ne oikein tee paljon mitään hyödyllistä. Niin nämä samat ihmiset siirtyy Saksaan tai Yhdysvaltoihin, ne herää hirmuisen aikaisin, ne tekee aivan valtavaa päivää, ahkerasti, ihan kurinalaisesti, koska ne haluaa sen amerikkalaisen tai eurooppalaisen unelman. Mutta sitten kun ne tulee Venäjälle, vaikka joksikin aikaa töihin, niin sama homma lösähtää, että jotain tässä täytyy olla tässä sanotaan nyt kristillis-juutalaisessa kulttuurissakin sellaista, joka kannustaa työntekoon. Mutta toisaalta siis, miten se on mahdollista siis, tämä nyt kiinnostaa tämä, kun juutalaisia on kuitenkin ollut paljon Venäjällä, mä en tiedä siis, heistä ilmeisesti on osa ollut näitä, onko näitä, jotka on tavallaan kääntyneet juutalaisuuteen, mites niitä, onko ne niitä vai onko siis alun perin juutala? No, he ovat siellä immigroituneet ajan myötä, joo, okay. Itä-Eurooppaan. Mutta siis ilmeisesti heidän, mä luulen, että he olisivat, ja on, niin kuin nytkin Venäjällä on ahkeria juutalaisia, siis korkeissa asemissakin olevia, niin onko se sitten niin, että se kommunismi, niin kuin se järjestelmänä esti sen luonnosta ihmisen kilpailemisen terveellä tavalla ja pyrkimisen eteenpäin, kun se ajatus, jos saa samalla mitalla kuin toisetkin panematta samanlaista työpanosta, ja sitten tulee nämä suosintakijärjestelmät ja muut. Mutta mä vaan mietin sitä, että siellä täytyy olla valtavasti potentiaalia, kun nämä tosiaan Venäjältä Israelinkin tulleet. Niin nehän on saanut aivan ihmeitä aikaan, ne tekee valtavan pitkiä päiviä, on ahkereita, on, jota Putin jopa kadehti niitä. Se on Putin antanut, mun venäläiset ystävät on kertonut, että Putin on usein pitänyt siis venäläisille puhetta, että pitäisi saada ne Israelista tulleet lahjakkaat, että se oli suuri virhe, melkein yhtä paha kuin Neuvostoliiton hajoaminen, että ne juutalaiset lähti pois, koska se elinkeinoelämä, kaikki se kehitystyö on melkein niin kuin pysähtynyt Venäjällä. Melkein aseteollisuus on ainut, joka siellä jotain kehittyy. Kyllä. Eli kyllä tässä on kysymys siis melkoisesta voimavarasta, jossa kuitenkin uskonnolla ilmeisesti on oma osuutensa, että ihminen pyrkii, kun ajatellaan, että juutalaissa on tosiaan Nobelin palkinnon saajia huomattavasti enemmän kuin missään muussa ihmisryhmässä, niin selittäisitkö sitä, että siis mulla on se käsitys, että kaikki mitä mä tunnen juutalaisia, niin on yleensä poikkeuksellisen yrittäväisiä ihmisiä. Joo. Toki tietysti kaikkia poikkeuksia löytyy, mutta noin yleisesti on. Joo, siis tähän niin kuin hyvin lyhyesti voidaan mainita se, että siis valittu, jos puhutaan kansasta, valittu kansa, omaisuuskansa, joka on siunattu. Ja se siunaus, nyt pitää muistaa, mitä me ollaan puhuttu siunauksesta. Ja siunauksen, se voidaan tiivistää nyt tähän, siunauksen kautta tulee vastuu. Ja vastuu tässä maailmassa on yrittää koko ajan jatkuvasti rakentaa ja korjata. Ja jos tämä on se lähtökohta, jos tämä on se lähtöpiste, niin silloin juutalainen noudattaessaan Tooraa, noudattaessaan Jumalan sanaa, jatkuvasti koittaa parantaa asioita, jatkuvasti koittaa kehittää asioita, jotta elämä tässä fyysisessä maailmassa olisi parempaa. Ja se tulee siis ideaalisesti se tulee niinku, ne molemmat yhdistyy, se tavallaan se henkinen rikkaus ja toki sitten työn teon kautta ja invention kautta ja keksintöjen kautta siis ja kovan työn kautta me saadaan myöskin toki sitten mahdollisesti myöskin sitä
fyysistä rikkautta. Mutta se ei ole välttämätöntä kaikessa tilanteessa, vaan se on luonnollinen, se voi olla luonnollinen lopputulos sille, että me olemme ahkeria. Joo, nyt mä ymmärsin tämän ongelman niin kuin tähän amerikkalaisen menestysteologiaan, koska sitä tarjotaan, sitä ei tarjota ihmisille, jotka on menestyneet. Jotka eihän ne mitään menestysteologiaa tarvitse, kun ne on jo menestyneet. Mm. Se tarjotaan ihmisille, jotka ei ole menestyneet. Ja se ongelma on siinä, että sitä tarjotaan ilman ponnistusta. Kyllä. Se tulee vaan yhtäkkiä, että Jumala siunaa sinulle, tosin on ilmestyy 200 tai 20 miljoonan talo, kun menet sen rapuille rukoilemaan, niin Jumala antaa sen talon tai jonkun auton. Eli siinä on se ongelma, että jos tämmöistä taloudesta ja muuta menestystä, niin kuin yleensä ihmiset tavoittelee, niin se pitäisi tapahtua niin kuin mun mielestä Raamatunkin hengessä, niin ponnistelun kautta. Eli että siinä niin kuin itse osallistuu siihen ja näkee vaivaa. Se on niin kuin tavallaan kuuliainen myöskin Jumalan tahdolle, joka on, että me huolehditaan perheestämme ja ympäristöstämme ja toisistamme. Niin eikö se ole tämmöinen konsepti? No, otetaan vaikka esimerkkinä niin kuin yrittäjyys. Eli hyvin monet suomalaisetkin voivat yhtyä tähän esimerkkiin. Eli siis ehkä kuulijoissakin on tässä nyt monia yrittäjiä. Yrittäjät tietävät, että alussa kun aloitetaan yritys, kun aloitetaan idea, niin se ei ole helppoa. Se vaatii työtä, se vaatii tietynlaista omistajuutta siihen idealle, tietynlaista pitkäjänteisyyttä, tietynlaista ehkä huonosti nukuttuja öitä, riskinottoa, vaikka mitä, mutta kun se onnistuu, joskus se ei onnistu, joskus tulee konkursseja, mutta meidän viisaat sanovat, että ei ole sellaista henkilöä, joka olisi niin kuin epäonnistunut useampaa kertaa elämässään, mutta lopuksi hän kyllä pääsee siihen tiettyyn pisteeseen. Niin se, että me yritetään, saa aikaan se, että meillä on yhtäkkiä yritys, meillä on yhtäkkiä yritys, jossa on yhteisö, meillä on yhtäkkiä yritys, jossa on työntekijöitä, jotka palkataan, niin siis annetaan hyvän kiertää. Siis yrittäjyydestä, siis käsitteenä yrittäjyyskin, niin sehän käy hyvin tähän asiaan, että yrittäjät ovat ottaneet riskin, menneet omasta turva-alueestaan ulos, koska uskovat, että voivat tehdä jotain merkityksellisempää. Ja tällä tavoin myöskin antavat muille mahdollisuuden tulla mukaan ja olla osana sitä hyvää, esimerkiksi palkanmaksajina ja edistää yhteiskunnan hyvää. Eli tämä on niinku sellainen niinku ehkä mikroesimerkki, mikä niinku kuulijatkin voivat ehkä ymmärtää. Että siis yrittäjyys on nimenomaan juuri tätä, muun muassa. Joo, ja mä luulen, että kristinuskossa on se, että Uusi testamentti, siis se painotus, Uusi testamentti antaa kyllä, sanotaan nyt Luukkaan, evankeliumi, apostolien teot ja tällaiset, niin painottaa erityisesti sitä, esimerkiksi Luukkaan evankeliumissa, Jeesuksen vuorisaarnassa ja Matteuksen evankeliumissa on ero. Matteus puhuu hengellisesti köyhyystä, jotka on siunattuja tai autuaita, ja taas Luukas puhuu taloudellisesti köyhistä. Eli tämmöinen jännite on olemassa, ja se niin kuin perinteinen ajatus kuitenkin on se, että kristinuskossa ajatellaan, että ihmisen ei tule olla kovin rikas, vaan enemmänkin köyhä tai jotakin sellaista, tai ainakin auttaa köyhiä, ja silloin jos auttaa ja antaa tukea, niin itse varmasti ei välttämättä rikastu, siis se on ollut se perinteinen kuva. Ja nyt sitten Amerikasta annetaan ihan toisenlainen kuva. Eli niin se on varmaan sellaista, että kysymys on kai jostakin määrissä sitten balanssista. Eikö niin, että tuota, se on normaalia, että kun yrittää, monetkin uskovat, on ahkeria yrittämään ja sillä lailla menestyneet. Mutta sitä ei voi niin kirjaimellisesti, että jos joku juutalainen tai kristitty kokee vastoinkäymiseen, joutuu vaikeuksiin, sairauksia ja kaikkia, niin se ei tarkoita sitä, että ne olisi, vaan että hän olisi jotenkin huono ihminen tai olisi jotakin sellaista, vaan ne on osa, eikö niin, sitä Jumalan suunnitelmaa. No, osa elämän ekosysteemiä. Niin. Kyllä. Ja näin ollen, niin tämä on sitten tavallaan siis lohdutusta, eikö kuitenkin ole niin, että kaikki on niin sanotusti Herran kädessä. Kyllä. Niin kuin Job sanoi, että Herra otti, Herra antoi, ylistetty olkoon Herran nimi. Amen. Ja tämä on varmasti aika lohdullinen asia. Meidän täytyy nyt tämä kerta päättää, koska siellä meillä sitten katsojia on siellä Rovaniemen eri seurakunnissa, luterilaisissa, helluntai- ja vapaakirkossa.
niin meillä on sovittu, että tämä ei ole ihan liian pitkä, kun tässä on tarkoitus vielä muutakin esitellä, kun mä tuun sinne sitten, onko se nyt 12. päiväkö se on? Joo, 12. päivä perjantaina kello 18 on siellä kappelissa. Voitte katsella sieltä sitten jo sitä tilaisuutta. Se on siellä lehdissä, Rovaniemen paikassa lehdissä. Ja tulkaa kaikki, niin helluntaalaiset, vapaakirkkolaiset kuin luterilaisetkin sinne. Siellä on mahdollista katsoa tätäkin videota. Ja sitten mä kerron Peitsingerin lastenkodista ja monesta muusta tärkeästä. Tulkaa runsaan joukoon kello 18. Ja jatketaan tällä tavalla. Olkaa siunattuja. Näin on.